Tervetuloa tänne luonnonfilosofian seuran tiistai-kokoukseen. Meillä noin yleisesti ottaen on ollut tässä varsin huolellisesti valmisteltu ohjelma ja paljon mielenkiintoisia esitelmiä, mutta pandemian takia on tietynlaista kohtalon oikkuna, niin muun muassa pandemiat jouduttu perumaan ja muutamia muitakin esityksiä, mutta tänään olemme tiukasti päiväjärjestyksessä ja Heikki Sipilä puhuu aiheesta aurinkokuntamme laajeneminen, jota on seurassamme sivuttu aikaisemminkin. Heikki on tehnyt paljon yhteistyötä paitsi tämän seuran kanssa, niin myöskin Physics Foundation Societyn kanssa, joka on ollut mukana järjestämässä aina näitä kaikkia suurimpia konferensseja ja tukenut ja sponsoroinut meitä. No, Heikki kuuleman mukaan vuonna 1998 aloitti tämmöisen virallisemman yhteistyön Tuomo Suntolan kanssa, kun oli ensimmäinen esitelmä Dynamic Universe, ja nyt tämä herrat ovat tunteneet jo vuodesta 1960 alkaen. Torina Seekkareina, ja nyt sitten Heikin esitelmän taustana on jollakin lailla tämä dynaamisen universumin systeemi niin, että se liittyy tämä laajeneminen sitten tavalla tai toisessa näihin asioihin, ja siitähän me nyt sitten tulemme kuulemaan. Joo, Heikki, ole hyvä. Kiitoksia. Ja tervetuloa kuuntelemaan tätä esitystä aiheesta. Itse jopa tämä nimi on niin kuin fysiikan alalla kerettiläinen, koska ei sitä nykyfysiikka ei vielä toistaiseksi tunnusta tätä, että tämmöistä ilmiötä edes tapahtuu, mutta katsotaan mitä havainnot osoittavat, ja fysiikkahan on minun mielestäni se on luonnontiede, joka perustuu havaintoihin, ja sitten yritämme kehittää, fyysikot yrittävät kehittää malleja, jotka selittävät ja joiden perusteella ymmärrämme sitten näitä ilmiöitä paremmin ja sitten parhaimmillaan sitten jopa ennustavat, mitä voisi tapahtua. Teorioille on niin kuin ominaista tämmöinen piirre, että teoria niin pysyy hyväksyttävänä niin kauan, kunnes löytyy ilmiöitä, jotka poikkeavat siitä, mitä se teoria pystyisi ennustamaan. Et silloin täytyy ottaa uusi teoria käyttämään, mutta mennäänpä tähän aiheeseen, tähän aurinkokunnan laajenemiseen. Vähän taustaa tälle ongelmalle. Viime vuosina alkupuolella, kun Einstein aloitti kehittää yleistä suhteellisuusteoriaa, niin tieto avaruudesta oli huomattavan vähäistä. Taivaan mekaniikka kyllä aurinkokunnan suhteen niin tunnettiin erinomaisesti Newtonin mekaniikan avulla, ja sitten Laplace oli kehittänyt jo hyvin pitkälle aurinkomekaniikan, mutta silloin ei oikeastaan niin kuin, sitten tästä koko kosmoksesta käsitys oli vähäinen. Kyllä varmaan siellä näkyy linnunrata. Ja, no Einstein sitten oletti näin, että kosmologisessa prinsiipissään, että kokonaislaajuudessa niin avaruus on homogeeninen. Ja sitten sen lisäksi vielä stabiili. Ja tätä pidettiin niin kuin hyvänä approksimaationa paitsi tämän stabiilisuuden osalta, mitä sitten tapahtuikaan. Einstein ehdotti silloin alkuvaiheessaan, että tämä avaruus se on äärellinen ja se on neliulotteisen pallon kolmiulotteinen pinta, niin kuin Tuomon
myöskin tässä teoriassa. En tiedä, miksi hylkäsikö Einstein tätä koskaan vai ei, mä en oikein tiedä. Hän esitti kyllä julkaisussaan sen, jopa sen tilavuuden kaavan, joka oli varmaan oli jo Riemann aikanaan esittänyt. Ja tätä neliulotteisen pallon kolmiulotteista pintaa, niin mä olen nyt julkaisuja tutkinut, niin löysin Feynmanin niin gravitaatiosta kirjoittaman kirjan, niin hän tämmöistä yhtenä mahdollisuutena esitti avaruuden rakenteelle. Mutta sitten tämä Einsteinille oli tämmöinen ongelma, että kun hän ajatteli, että tämä on stabiili ja ikuinen tämä avaruus, niin siinä tuli semmoinen ongelma, että tämä gravitaatio, niin se romahduttaisi tämän avaruuden kasaan, ja sen takia niin hän joutui sitten lisäämään tuota gravitaatioyhtälönsä kosmologisen vakion. Mutta siinä kävikin sitten hullusti siinä asiassa. Tämä Hubble, hän teki punasiirtymämittauksia, ja hän huomasi, että mitä etämmällä galaksi sijaitsi, niin sitä suurempi on punasiirtymä, ja niinpä hän päätteli tulosten perusteella, että se avaruus laajenee. Ja tämä laajeneminen noudattaa niin kutsua tätä Hubblen lakia, jossa se etääntymisnopeus on suoraan verrannollinen etäisyyteen, ja se verrannolliskerroin, sitä kutsutaan Hubblen vakioksi. No, sen jälkeen ei ollut mitään enää ongelmaa eikä pelkoa, että avaruus romahtaisi, ja sitten tämä Einsteinin kosmologinen vakio tuli tarpeettomaksi, ja tätä Einstein sitten piti elämänsä pahempana munauksena, tätä, kun hän laittoi tämmöisen kosmologisen vakion hienon yhtälönsä. Ja nythän tämä on kai, mä en siitä sen enempää tästä puhu, mutta tämä kosmologinen vakiohan on pitänyt kaivaa uudelleen sieltä pussista, ja sitä tarvitaan sitten, kun tämä on tulkittu näin punasiirtymähavainnot, että avaruus laajenisi kiihtyvästi. Mutta sitäkin epäillään, että tämä Einsteinin munaus tehdään toisen kerran. Menikö tuossa kaksi? No sitten vaikuttaako tämä avaruuden laajeneminen gravitaatiolla sidottuihin systeemeihin. Ja se 30-luvulla De Sitter niin kuin esitti, että gravitaatiolla sidotut systeemit eivät laajene. Ja tämä nyt on ollut voimassa tämä käsitys sitten 90 vuotta. Ja se, mistä se johtuu, että näin on ajateltu, niin todennäköisesti on se syynä, että on vähän vaikea ajatella, että millä tavalla kuu tuosta etääntyisi tai maa-etäisyys auringosta, että mistä löytyy se energia, joka nostaa sitä, tämä energian säilyminen ehkä on, ja impulssimomentin säilyminen, niin on ollut varmaan tämä pääongelma. Tämä avaruuden laajeneminen, niin sen mittaaminen näiden lähigalaksien perusteella, niin sehän on aika vaikeaa, koska se on, mitä lähempänä se kohde on, niin sitä pienempi on punasiirtymä, ja sitten se on niin kuin hyvin tiedossa, että gravitaatio vaikuttaa kyllä näihin lähigalakseihin. Eli niillä on niin kuin tämmöisiä nopeuksia toisiinsa nähden, joka johtuu niiden gravitaatiosta, niin silloin ei pysty mittaamaankaan sitä mahdollista laajenemista. Siihen ei tarkkuus mitenkään riitä, että pystyy erottamaan ne punasiirtymät ja löytämään sieltä sitä mahdollista laajenemista. Ja sen takia, kun se on niin kuin pieni, hidas, läheltä katsoen tämä nopeus, että silloin joudutaan kaukoputkilla katsomaan satojen miljoonien valovuosien päähän, niin tämä on aika hämmästyttävä, että
astronomiaa, niin sitä voi tutkia geologisin menetelmin. Mä yritin katsoa, että onko tälle tieteen alalle niin kuin mitään nimeä edes. Niin jos katsoo Googlesta, että mitä on paleoastronomia, niin sieltä nyt löytyy kaikkia Stonehensia ja tämmöistä, mutta ei tätä, jota geologisin menetelmin tutkitaan astronomiaa, niin ei silloin mitään nimeä. Ja nyt geologisin menetelmin, niin voi kuvitella, että jos geologia tutkitaan, niin siellähän 100 miljoonaa vuotta ei ole mitään, että siellä päästään todella tutkimaan vanhoja asioita. Kohta nähdään, miten se käy. Jos mä vielä tätä, että miten minä kelpoinsinööri olen niin kuin innostunut tällaisiin aiheisiin, niin tuossa oli tuo vuosiluku oli väärin, kun se oli 98, niin kuin piti olla. Sinä sanoit oikein, joo, mä olin tuohon kirjoittanut väärin. Niin. Tuomo esitti luonnonfilosofian seuran kokouksessa ensimmäisen kerran, niin tuolla Säätytalolla niin piti luennon tästä omasta teoriastaan. Ja minä sain kutsun, Tuomo lähetti minullekin kutsun, kun tunsimme toisemme ja sitten olimme sen verran kiinnostunut avaruusasioista kyllä siihenkin aikaan, että meidän firmassa tehtiin säteilydetektoreita, joita lähetettiin amerikkalaisiin ja japanilaisiin ja eurooppalaisiin satelliitteihin. Ja en olisi varmaan muuten ryhtynytkään niitä rakentamaan, ellei ne olisi kiinnostunut avaruusasioista. Mutta oltiin kauan näissä mukana. No niin, se oli niin kuin varsin mielenkiintoinen tämä Tuomon esitys. Ja itse en ollut niin kuin näitä pohtinut kovinkaan syvällisesti, mutta mulla oli tämmöinen vaan samanlainen visuaalinen kuva kuin Tuomolla siitä, että mikä tämä avaruuden rakenne on, kun lapset kysyvät minulta, että mikä on, missä se avaruus päättyy. Niin minä sitten kerroin lapsille, että minähän tiedän, missä se päättyy, missä se avaruuden reuna on. Ja lapset katsoivat minua hämmästyneen, että miten se isä tietää, missä on avaruuden reuna. Niin mä sanoin, että se on niin kuin, ja tässähän se on. Mutta se on myöskin tuolla naapurin pihalla ja se on niin kuin joka paikassa se reuna. Että me olemme sen reunalla ja vielä etenemme valon nopeudella, senkin mä sanoin. Ja sitten hämmästyin todella suuresti, että Tuomo oli oikein kehittynyt kunnollisen teorian perustuen tähän rakenteeseen. Että se oli todella, todella kiinnostava. Ja sitten mä huomasin, että fyysikolta yleensä, jotka olivat, kyllähän minäkin fyysikko olen mutta teknillisestä korkeakoulusta. Ja ehkä minulla oli sitten eri asenne sitten fysiikkaan, mutta ei monet, niin kuin, jotka olivat niin näitä ammattifyysikoita, niin mä hämmästyin, että heiltä puuttuu uteliaisuus, että ei halunneet lukea tätä Tuomon teoriaa, eikä oikeastaan ottaneet mitään kantaa. No, me tapasimme silloin tällöin Tuomon kanssa ja Ari Lehto oli usein meidän kanssa ja me keskustelimme tästä. Mä yritin löytää semmoisia aiheita tai ilmiöitä, joita nykyiset mallit eivät selitä, mutta ja ne ovat tosi kiinnostavia, koska on niin kuin paradokseja ja tarkoitus oli katsoa, että voisiko DU niitä selittää. Ja tätä harrastin yhdessä Tuomon kanssa näissä kokouksissa ja muun muassa mua kiinnosti maapallon pyörimisnopeuden muuttuminen. Ja se oli sinänsä aika jännä. Mä sitäkin tiennyt ennen, että se tosiaan niin se hidastuu koko ajan. Ja 60-luvun alussa semmoinen kuin yksi oli Watts muistaakseni nimeltään tämä kaveri, niin hän noista fossiileista, korallifossiileista, hän huomasi, että niissähän on niin kuin puussa
vuosirenkaita, mutta oli päivärenkaita. Jos katkaisi ja teki hien, niin siitä pystyi laskemaan. Siinä näkyy sitten, että milloin on vuosi kulunut, koska silloin tulee pimeämpää ja vesi kylmenee, niin ne oli vähän ohuempia, niin siinä se jaksollisuus näkyy ja siitä pystyi suoraan laskemaan, montako päivää on ollut vuodessa muinoin. Ja toinen aihe oli sitten, jota olen pohdiskellut lisää tässä pikkuhiljaa myöhemmin, niin on vuorovesisedimentit. Ne ovat sillä tavalla jännittäviä joitakin kohteita maailmassa, jossa suotuisia paikkoja, joissa vuorovesi jättää hiekkakerroksen ja taas se tulee uudelleen. Ja sitten vuosimiljoonien kuluessa se kivettyy tämä kerrostuma ja sitten kun on tehty kairauksia, niin sieltä löytyy ne sedimenttikerrokset ja siitä kuun vaiheet tutkijat pystyy havaitsemaan ja siitä löytyy tieto, kuinka monta kertaa kuu on kiertänyt maan muinaisena aikoina. Näitä kovin hyviä kohteita ei ole paljon. Mä tässä käsittelen sitä, joka on paras, mikä on löytynyt. No, tämä oli tätä johdantoa tässä, niin mitä mä tässä käsittelen näitä aiheita tässä, niin on tämä kuun etäisyyden kasvaminen ja sitten sen mukaan, kun tässä ehditään, niin voin tarkastella tätä päivien lukumäärää vuodessa ja sitten kolmas, josta mä olin täällä aikaisemminkin puhunut, niin on tuo himmeän auringon paradoksi. Nämä on niin kuin kolme ilmiötä, jotka liittyy tähän meidän aurinkokuntaamme ja lähiympäristöömme. Noin. Niin kuin sanoin, niin tämä lähiavaruuden laajeneminen, niin se on tosi vaikea juttu havaittavaksi, koska se on niin kuin hidasta. Ja tässä nämä planeettojen radat, niin ne ovat niin kuin huomattavan stabiileja, että havaintoja voi tehdä. Ja ne on niin stabiileja, että väitetään, että ne ovat ihan kokonaan stabiileja. Ainakin tässä nyt muutaman miljardin vuoden skaalassa. Tämä kuun etäisyyden muuttuminen, niin tämä nyt on varmaan ainakin 1800-luvulta on niin kuin arvattu, että näin käy, koska tämä vuorovesi-ilmiö, niin sehän sitten kun Newton, tämän gravitaatioilmiön niin kuin selitti, niin sillä pystyttiin selittämään tämä vuorovesi. Ja sehän aiheuttaa tietenkin kitkaa, jolloin epäilemättä niin maapallon pyöriminen sitten hidastuu ja kun sitten tämä impulssimomentti tämän systeemin, maakuun systeemin, sen impulssimomentin täytyy säilyä tässä, niin jonnekin se maan impulssimomentti siirtyy, niin se siirtyy silloin kuulle ja silloin sen nousee korkeammalle radalle, että se impulssimomentti säilyy. Ja tämä aihe on tietenkin ollut sillä tavalla hyvin kiinnostava, että nämä ensimmäiset nämä astronautit, kun ne pääsi kuuhun, niin tämä oli yksi niiden tehtävistä, niin ne asensivat peilin kuuhun. Ja sieltä on niin kuin laserheijastumia, niin siitä saakka, se taitaa olla jo, siitä on yli 50 vuotta, niitä on mitattu on havaittu, että tämä etääntyy 3,82 senttimetriä vuodessa. Se on niin kuin uskomaton tarkkuus, mutta se on niin kuin, tarkkuus on tässä kumuloitunut vuosien varrella. Ja tämän on uskottu johtuvan niin kuin pelkästään vuorovesi-ilmiöstä. Ja tämä on niin kuin tämmöinen taustaoletus ollut näille, jotka tutkii tätä vuorovesi-ilmiötä ja sitten on tehty teorioita ja
Ja se on varmaan sitten ongelma, jos sitten havaitaan, että se johdukkaan kaikki tuota vuorovedestä, niin silloin joudutaan korjaamaan jo näitä vuorovesitutkimus, näitä teorioita. Ja mainitsin jo, että tämä kuun etäisyys, niin nämä peilit kuussa, niin se ei ole niin kuin ainoa menetelmä, jolla kuun etäisyyden muuttumista ja voidaan tuota tutkia. Tosiaan niin tämä kuu, aurinko, nämä syklit, ne tekee niin kuin hyvin selkeitä kerroksia. Mutta näitä ei ole kovin monessa paikassa. Pitäisi olla aika niin kuin pitkiä jaksoja, että sä pystyt laskemaan sitten niin kuin koko vuoden, mikä on monta kertaa kuu on kiertänyt koko vuoden aikana. Ja tuolla Etelä-Australiassa, niin siellä on semmoinen sattumoisin niin erinomainen esiintymä tähän tarkoitukseen. Ja se on 635 miljoonaa vuotta vanha se esiintymä, ja siellä on löytynyt 60 vuoden yhtäjaksoinen esiintymä näitä kerroksia. Se tuota sen porasydämet niin omistaa kanadalainen öljyyhtiö. Ja tuota, Adelainen yliopiston professori Williams on saanut niitä tutkittavakseen. Tämä on tosiaan ylivoimaisesti paras esiintymä, mitä USA:ssa on muutamissa paikoissa semmoisia 300 miljoonaa vuotta vanhoja, mutta siellä on vain semmoisia kuukauden tai kahden mittaisia jaksoja, ja niissä ne virherajat on huomattavasti suurempia. Ja tässä on jonkinlaista skismaa kyllä niin kuin tutkijoiden välillä, koska muutkin olisi kuulemma halunneet tutkia näitä kanadalaisen yhtiön tuota porasydämiä, mutta siinä on kuulemma jotain ollut ongelmia, että ketkä niitä saa tutkia ja ketkä ei. Se, mitä minä teen tässä omassa työssä, niin kuin taisin sanoakin, että minähän en kehitä mitään teorioita, vaan minä teen havaintoja tai kerään näitä havaintoja ja yritän katsoa sitten, että pystyvätkö mallit selittämään näitä. Näissä julkaisuissa, niin mä tässä kirjoitin, että se julkaisussa ilmoitetaan täksi 620 miljoonaa vuotta, mutta mä olin kirjeen e-mail-vaihdossa tämän Williamsin kanssa, niin hän kertoo, että se ajoitus on tehty uudelleen ja se on 635 miljoonaa vuotta. Sillä on nyt joihinkin desimaaleihin sitten vaikutusta näissä tuloksissa sitten, että paljonko se kuu etääntyy. Ei kovin paljon, mutta tässä on jo aika pienet virherajat. Niistä porasydämistä, niin näiden kuun vaiheiden lisäksi, niin hänen julkaisussa on niin kuin muutakin mielenkiintoista dataa, että hän havaitsi, että kokonaisuudessaan ne kerrokset oli paksumpia semmoisella jaksolla kuin 11 vuotta. Ja se alue sijaitsi semmoisessa paikassa, että siellä ilmeisesti niin joltakin jäätiköltä niin kuin virtasi semmoiseen virtas vettä semmoiselle suistoalueelle, ja tuota, hän tulkitsi, että tämä 11 vuoden jakso, niin siinä näkyy aurinkojakso, että silloin ilmaston lämpötila vaihteli tuota 11 vuoden jaksoissa. Hän sanoi jonkun toisenkin aurinkojakson, jonka hän näistä tuota oli löytävinä, ja kun hän julkaisi nämä, niin 80, niin silloin niin hän rohkeni ilmoittaa, että
11 vuoden jaksot saattaa vaikuttaa ilmastoon, nythän ne ei enää vaikuta, mutta silloin vaikuttivat. Mutta eli siinä oli aika yksityiskohtaista tietoa löytyy näistä porasydämistä. No nyt, mitä niistä sitten näkyy näistä sydämistä, niin tällä hetkellä niin sideeristen kuukausien määrä on 13,37. Se tarkoittaa niin kuin kuinka monta kertaa kuu kiertää maata niin kuin tähtiin nähden. Ja sitten tuo 635 miljoonaa vuotta, niin niiden kierrosten lukumäärä oli 14,1. Ei se nyt kovin valtavan suuri ole, mutta hän sai, mä en ole tähän, en ole laittanut virherajoja, tämä on nyt sillä tavalla yleisesitys, että tämä on nyt ei ole sinänsä niin kuin julkaisu, mutta se oli 0,1 virherajat tuolla. Että se oli niin kuin, ylivoimaisesti tarkimmat mittaukset, mitä, tai havainnot, mitä on. Ja tuossa on sitten tuossa on niiden kuukausien määrä, niin tuossa on laskettu niin kuin nykyvuorokausissa niiden pituudet. Että kuu oli lähempänä. Nyt sitten, tästähän sitten voidaan laskea helposti, että mikä se etäisyys oli silloin muinaisena aikoina, niin Keplerin lain mukaan, koska me tiedetään, että kiertoaikojen neliöt ovat verrannollisuuksia etäisyyksien kuutioihin. Ja niinpä se Williams sitten esittää siinä julkaisussaan, että keskietääntyminen on 2,11 senttimetriä vuodessa. Ja jos muistatte, niin kuin alussa näytin, niin lasermittaukset antaa etääntymisnopeudeksi 3,82 senttimetriä vuodessa. Jostain syystä niin tämä on pienempi. Myöskin näissä joissakin USA-laisissa julkaisuissa, jos on tutkittu näitä lyhempiä jaksoja, niin niissä on virherajat on paljon suuremmat, mutta sielläkin on kuitenkin, ne on jossain kahden tienoilla tai puolentoista tienoilla senttimetriä vuodessa tämä etääntymisnopeus. Ja tämä on tämmöinen, sanotaan näin, että sitä voi sanoa, että se on tämmöinen selvittämätön paradoksi tämä on, että näin on. Ja nyt tätä eroa on sitten yritetty selittää, niin kuin aina ei ole mitään kvantitatiivista selitystä ei ole, mutta noin niin kuin, jos sanotaan niin kuin kättä heiluttamalla annetaan tämmöinen selitys, niin on perusteltu näin tai ajateltu näin, että nyt nämä valtameret on nyt tällä hetkellä, niin ne on semmoisessa aivan erityisessä resonanssissa, että sitä impulssimomenttia siirtyy sinne kuulle nyt paljon enemmän kuin mitä on näinä miljoonina vuosina aikaisemmin. Se selitys nyt ei ole sillänsä hyvä, siinä ei ole mitään kvantitatiivisia perusteita tälle, mutta joku selitystähän tietysti yritetään antaa, jos ei ole selitystä. Mutta nämä on aina luonnontieteessä niin kiinnostavia kohtia, nämä tämmöiset niin kuin paradoksit, jossa on havainnossa tämmöinen aika selittämätön, aika isokin ero. No niin, ja nyt jos tässä impulssimomentin, maan impulssimomentissa, tai tapahtuisi äkkinäisiä muutoksia, niin tämä maan pyörimisliikke, niin sehän pitäisi näkyä pyörimisliikkeen suurina muutoksena, jos etäisyydessä tapahtuisi muutoksia. Mutta onko näin sitten, että onko siellä tämmöistä ihmeellistä huojuntaa? Mä otin kuvaan tuohon yhdestä julkaisusta. Se ei ole hirveän selvä, mutta mä selitän sen, niin se näyttää aika selvältä. Siinä on tässä näytetään maan pyörimisliike, tai ei pyörimisliike, siinä on
vuoden pituus tunteina. Ja täällä ala-akselilla ne huonosti näkyy, mutta ne on niin kuin tuossa kohdin on suunnilleen niin kuin 1 000 miljoonaa vuotta. Että tämmöinen ensimmäiset 1 000 miljoonaa vuotta, niin maan pyörimis, tai tämä vuorokauden pituus, niin se erittäin tasaisesti muuttuu. Että voisi olettaa, että tässä kuun etääntymisessäkin, niin että tässä näkyisi ihmeellisiä heilahteluja tässä pyörimisliikkeessä, jos kuun etääntymisessä tapahtuisi tämmöisiä äkillisiä muutoksia. Mutta tämä erittäin tasainen tämä muutos. Ja nämä vuorokauden pituudet tässä maan pyörimisessä, niin nämä kokeelliset pisteet tuossa, mitkä on sitten yhdistetty viivalle, niin ne on näitä fossiilimittauksia, joita Tuomo on onnistuneesti tulkinnut. Tämä loppu täällä, niin tämä on sitten mielikuvitusta tämä, mutta tuo alku on ihan kokeellista dataa. Tässä on vielä toinen paradoksi, jota mä en ole tähän kirjoittanut tässä kuun etääntymisnopeudessa. On se, että jos se olisi näin suuri, 3,8 senttiä vuodessa, mikä se nyt on, niin jos se jatkaisi, pysyisi niin kuin vakiona, niin kuu törmäisi maahan, siinä ei menisikö yli 1 miljardia tai 2 miljardia vuotta, ja kuitenkin tiedetään, että kuu on melkein yhtä vanha kuin maa. Että siellä tapahtuu kyllä muutoksia, mistä ne sitten johtuvatkaan. Se tuntuu sinänsä aika jännittävältä, jos ajatellaan, että se on vuorovesijuttu kokonaan. Niin mitä lähemmäksi maa tulee kuuta, niin voisi kuvitella, että vuorovesi sen kun niin kuin vaan voimistuu. Että se tulisi entistä lyhyemmäksi se aika, mitä se on ollut etääntymässä. Että se on tämmöinen paradoksi, joka sekin kyllä tässä selittyy, vaikka en sitä ole mitenkään kvantitatiivisesti tutkinut. No, eli tässä ei tapahdu tässä miljardin vuoden aikana, niin se menee lineaarisesti, ei mitään hyppäyksiä, ja silloin kuu etääntyy silloin tasaisella nopeudella. Eli nyt sitten juuri tällä hetkellä ne on sinne resonanssissa ne valtameret, mitä mä nyt en usko. No niin. No, jos tähän palataan tähän Williamsiin, niin hänhän tietenkin teki, kun hän laski sen 2,11 senttiä vuodessa, niin hän teki tämän tämmöisen oletuksen nykyisen paradigman mukaan, että vuoden pituus on säilynyt niin kuin tämän 635 miljoonaa vuotta, vuoden pituus on vakio. Eli nimenomaan näin, että aurinkokunta ei laajene. Ja sitten siinä kirjeenvaihdossa, mitä mä heillä, kun hän ilmoitti tämän 635 miljoonaa vuotta, mä sitten sanoin, että mä vähän tutkin tätä, jospa tämä aurinkokunta laajenisi, niin hän sitten vastasi minulle, että aurinkokunta ei laajene, ja lähetti yhden julkaisun, jonka mä lähetin Tuomolle, ja mä löysin myöhemmin toisen julkaisun, jota ollaan yhdessä tutkittu sitten myös, että miten niissä päädytään tämmöiseen tulokseen. Mutta näin jos nyt eihän tätä, ei kukaan tätä vuotta ole käynyt mittaamassa, mikä se kellolla, että mikä se vuoden pituus on ollut, 635 miljoonaa vuotta. Ja sit, jos mä ajattelin tuossa, jos meillä olisi niin kuin aikakone ja voitaisiin mennä sinne maapallolle ja sitten me mitattaisiin se, niin sitten me se tiedettäisiin, mikä se vuoden pituus on, mutta semmoista kuin aikakonetta, kun meillä ei nyt ole toistaiseksi. Ja nyt tässä astuu sitten Tuomon tutkimukset kuvaan tässä, että tämä Tuomo on tässä DU-mallissaan, niin hän on sitten sattumoisin, niin ei tätä tapausta varten muuten tutki tätä, miten tämä aurinkokunta kehittyy, niin sä olit laskenut, että mikä olisi tämä vuoden pituus, niin maaplaneetalla, miten se
Miten se muuttuu havaitsijan kannalta? Niin sehän vastaa juuri tähän kysymykseen. Tämä, eikö niin, että mitä se atomikello mittaa ja siellä aikakoneella sinne mennessään näkisi. Se tosin olisi aika vaarallista kyllä matkustaa, jos ei olisi kovin tarkkaus sitten. Miljoona vuotta on niin kuin pieni aika, jos tulee takaisin sieltä, mutta se olisi aika ikävä. No, mä en tässä mene sen Tuomon esittänyt monenkin kerran DU-mallia, niin mä totean vaan, että kirjassaan niin kuin just tähän hän on antanut suoraan vastauksen. Tämä sisältää kaksi asiaa, tässä hän on laskenut, että montako sekuntia vuodessa niin kuin tämä muutos on. Ja tämä sisältää niin kuin kaksi asiaa, kaksi termiä tässä. Toinen on sitten se, joka johtuu tästä radanmuutoksesta, ja toinen siitä, että DU-mallin mukaan myöskin niin kellon käyntinopeus ja valon nopeus, ne muuttuvat just samassa suhteessa. Ei sitä mittaa, ja ei silloin 635 miljoonaa vuotta sitten, jos hän sitten yrittäisi mitata valon nopeutta, hän saa ihan saman arvon kuin nyt. Mutta näin on, että kello muuttuu, sen käyntinopeus. Ja tässä nyt ei toimi nyt se semmoinen niin sanottu luonnonlakien salaliitto, vaan se näkyy tässä ilmiössä. Sitä tämä Raimo Lehti, edesmennyt Raimo Lehti, niin hän tutki paljon tuota suhteellisuusteoriaa ja sitten hän kirjoitti Tieteessä tapahtuu -lehteen kaksi semmoista artikkelia ja herätti kovasti pahennusta, kun hän väitti, että niissä kirjoituksissaan hän uskoi absoluuttiseen aikaan ja absoluuttiseen paikkaan. Ja nämä olivat aika kerettiläisiä nämä, mutta tämä on jännittävä asia, että tässä nämä, täytyy ottaa nämä molemmat asiat huomioon, ja Tuomo ottaa ne tässä huomioon. Mä oon nyt tätä sitten soveltanut, tätä Tuomon teoriaa, jossa otetaan nämä kaksi ilmiötä ja mukana, ja katsotaan sitten, mitä se vaikuttaa. Ja tuossa edellisessä lausekkeessa niin se Tuomon parametri T, niin siellä niin se oli kääntäjävirrallinen Hubble-vakio, siis näin on, eikö? Ja sitten tuo oli tuo orbitaalin aika, ja näin tätä soveltamalla mä sain ne silloin, kun se Hubble-vakio tulee mukaan sen T-parametrin kautta, niin mä otin tuon Hubble-vakioksi tässä 72 kilometriä sekunnissa per megaparsec, siellä varmaan pitäisi olla parsekissa, mutta no niin, ja nyt kun tätä sovelletaan, että siderisen kuukauden pituudeksi, silloin, koska vuosi onkin nyt lyhempi, ja tuo 14,1, niin laskettiin niitä kuun kierroksia niistä sedimenteistä. Sehän ei perustu mihinkään teoriaan, vaan sedimenteistä lasketaan montako kertaa kuu on kiertänyt maata. Ainoa epävarmuustekijä oli, että mikä se vuoden pituus onkaan. No nyt siihen tulee nyt sitten korjaus, jossa on nämä just DU:n termit mukana. Ja se on sitten vähän lyhempi se vuosi, mitä se mittaa ja silloin saisi. Ja katsotaan sitten, mitä se vaikuttaa. No niin, mutta sitten pitää tehdä vielä semmoinen oletus, joka on erittäin konservatiivinen, että nyt sitten, kun olisin nyt siellä maanpinnalla siellä 635 miljoonaa vuotta sitten, niin kyllä mä voisin uskoa, että luonnonlaitti on kuitenkin säilynyt. Ja oletetaan nyt, että ne luonnonlait säilyy siellä, niin silloinhan me voidaan nyt sitten laskea taas Keplerin lain avulla se kuun etäisyys, kun kellosta tiedettiin aika ja me tiedetään, montako kertaa se on kiertänyt, niin sehän on ihan sitten semmoista oppikoulufysiikkaa sitten, että josta sitten päästään eteenpäin.
Ja siitä saadaan sitten se, mikä se kuun etäisyys on. Ja sieltä tulee aika yllättävä tulos. Ei se nyt niin yllättävä, mutta se tutun tuntunen tulos. Että se keskimäärin, niin tämän 630 vuoden aikana, niin se on niin kuin niin tarkkaan kuin voi olla siellä niitä pyöristysvirheitä, niin se vaikuttaisi varmaan tuohon viimeiseen numeroon. Niin, ja sitten jos on Hubble vakio 73 kilometriä sekunti per megasparsec, niin se on niin kuin säilynyt se kuun etääntymisnopeus samana tämän pitkän ajan. Niin kuin oikeastaan olisi voinut päätellä siitä, millä tavalla se pyörimisliike, ei siellä mitään heilahtelua ole tapahtunut. Ja tähän niin kyllä voisi tähän että tämä missään tapauksessa niin tämmöinen tulos niin ei voi johtua sattumasta. Tämä malli, mitä Tuomo tässä kehitti, niin se ei niin kuin varmasti ole tähän sedimenttejä varten sitä kehittänyt. Ei ollut mitään tietoakaan sitä, paitsi nämä julkaistiinkin vielä sen jälkeen, mitä suunnilleen aloitettiin niin kuin nämä keskustelut näistä. Että tämä on aika varma todistus aika radikaaleille nykyisen paradigman mukaan asioille, koska sisältää jo niin kuin kaksi asiaa. Tämä aurinkokunta todella laajenee tämän ihan saman lain mukaan kuin koko kosmos, mutta sitten vielä tämä toinen, että kyllä se kellon käyntinopeus, niin se myöskin muuttuu samalla tavalla kuin valonnopeus muuttuu. Meillä oli täällä yhdessä seminaarissa, meillä oli toi Intiasta, niin tämä Unnikrishnan, tämä tunnettu fyysikko, joka tutkii suhteellisuusteoriaa, hänellä on, niin kuin, on oma mallinsa, joka kyllä poikkeaa Tuoman mallista, mutta yksi yhteinen asia niissä on. Niissä on se on niin kuin yhteistä, että näihin paikallisiin ilmiöihin, niin tämä koko avaruuden massa, niin se vaikuttaa paikallisiin ilmiöihin. Tämä on nyt yhteistä siinä Unnikrishnanin mallissa. Ja sitten kun hänen kanssaan kun keskustelin siellä meidän seminaarissa tästä, että jotkut väittää, että eihän se voi mitenkään laajentua, kun mistä se energia löytyy, mistä maan rata muuttuu tai sitten kuu etääntyy, niin hän sitten vaan totesi vaan sen, että gravitaatiopotentiaali, minkä esimerkiksi aurinko aiheuttaa tänne, niin se on tämä koko avaruuden massa, niin se aiheuttaa, oliko se nyt 10 kertaisen potentiaalin, että se on aivan valtava se tämä potentiaali, massan potentiaali tähän, että nämä on, sen takia niin nämä paikallisilmiöt, niin tämä paikallisgravitaatio, se on aivan mitätön. Sieltä, ja Tuomalla on kvantitatiivinen selitys kylläkin, miten tämä on selitettävissä. Mutta tämä havainto on tässä selkeä. Että, ja tässä esityksessä tai laskussa, minkä mä tein, niin tässähän ei ole mun ei tarvinnut ottaa ollenkaan erottaa toisistaan sitä, että mikä johtuu nyt sitten vuorovedestä ja mikä johtuu tästä avaruuden laajenemista. Se tuli tässä, se seurasi tässä mukana. No nyt voidaan nyt sitten kyllä laskea nyt sitten aivan saman säännön mukaan, että paljonko kuu etääntyy nyt sitten avaruuden laajenemisen mukana. Ja se oli muistaakseni 2,8 senttiä vuodessa, että suurin osa siitä siirtymästä on peräisin tästä avaruuden laajenemista, ja sitten
suunnilleen luokkaa 1 senttimetri vuodessa tulee tästä vuorovesijarrutuksesta. No tässä voi nyt sitten saa vinkin siitä, että miten on selitettävissä, että ei tämän kuu nyt sitten liian aikaisin putoa tuota maahan, niin tilannehan muuttuu sitten, kun kuu tulee lähemmäs maata, niin kyllä se silloin se Hubblen avaruuden laajenemisen komponentti, sehän pienenee siitä. Ja vastaavasti kylläkin se vuorovesikomponentti kasvaa, mutta kun se alun perinkin oli paljon pienempi, niin uskoisin, että nämä asiat ottamalla huomioon, niin päästään siihen, että kuulle sallitaan se melkein sama ikä, mikä on maalla. Tässä niin kuin muutama kommentti vielä tästä tarkkuudesta, että tämä Williamsin laskun mukaan niin se on kuukausien määrä vuodessa, niin se on saatu paremmalla tarkkuudella. Hän antaa virherajaksi, joka on 1%, joka on aika hyvä. Ja sitten nyt, kun se esiintymäikä on määrätty uudelleen, niin senkin radioaktiivisen hajonnan perusteella niin on päädytty samaan tarkkuuteen, että näistä nyt sitten, jos näitä käytetään sitten niin kuin toisin päin, niin me päästään sitten Hubblen vakion määräämiseen, niin varmaan samalla tarkkuudella, mitä Hubble-teleskoopilla, että mä ehdotin yhdelle vähän nuoremman polven amerikkalaiselle tutkijalle, joka on tehnyt väitöskirjassa näistä sedimenteistä ja hyvin perusteellisesti näitä virherajoja on tutkinut, ja hänellä on yksi hyvä julkaisu sitten näistä, se oli hänen vanhempia kollegoja siinä, mutta hän on ensimmäisenä tekijänä siinä, ja hän niistä amerikkalaisista sedimenteistä hän sai sitten arvon 1,5 senttiä per vuosi, mutta sitten kun mä tein niihin DU-korjaukset ja sitten ottaen huomioon hänen virherajansa, niin siitä tuli 3,3-3,9 sillä välillä. Ja mä ehdotin hänelle, että kannattaisi niin jonkun toisenkin niin vielä tutkia ne uudelleen, ne australialaiset porasydämet. Ne varmasti on olemassa, yleensä nämä tämmöiset kaivosyhtiöt ja öljyyhtiöt, niillähän on varastossa ne isot varastot, ne ei tuskin ne hävittää näitä porasydämiä. Niin se olisi ihan tieteen kannalta hyvä, että joku toinen myöskin tutkii. Joku väitti, hän sanoi vain, että joku oli yrittänyt saada, niin ei ollut jostain syystä saanut niitä näytteitä, mutta en mä oikein jaksa uskoa, että jos ne on olemassa, etteikö joku muu saisi niitä tutkittavaksi. Mutta tämä on aika, niin sillä tavalla aika jännittävä asia, että sekä kosmologian että fysiikan niin kuin perusteet datana, niin ne on niin kuin siellä kiveen kirjoitettuna. Ja siellä ne tulokset säilyy eivätkä häviä mihinkään, kun niitä tutkitaan. Että kannattaisi tosiaan muidenkin tutkia niitä. Niitä on näitä muitakin, nämä sedimenttidata, niin se ulottuu kauemmas kuin tämä 600 miljoonaa vuotta. Niitä on aina johonkin 2 miljardiin vuoteen saakka näitä ja jotain 900 miljoonaa vuoden dataa. Mä en ole niitä kovin paljon tutkinut, niissä virherajat on niin paljon suuria, että ei niillä päästä tämmöisiin tarkkuuseen, mutta ei niillä mitään ristiriitaa tuo. Mä käytin tähän aika, koska tämä on niin kuin minusta tarkin näistä, niin
niin enemmän aikaa. Mä käyn lyhyesti läpi tämän, jonka Tuomo on kyllä käynyt ennenkin, niin tämä päivien lukumäärä vuodessa. Niin tämä on niin kuin tiedetty kauan tosiaan, että tämä lukumäärä pienenee. Mä näytin sen yhden datan siitä. Tässä on joku englanniksi joku kalvo, jota mä oon joskus pitänyt täällä. Ja näissä päästään tosiaan, niin kun on niitä kasvurenkaita niissä sedimenteissä, niin niillä päästään myös sitten yhtä vanhoihin niin kauan kuin korolla ei ole ollut. Se on jotain samoihin, ehkä 600 miljoonaa vuotta, niin sinne saakka voidaan tämmöisiä tehdä. Ja aika tarkkaa se laskenta on ollut, niin kuin mä näytin sen. Ja niin siellä oli 800 miljoonaa vuoteen saakka. Ja siellä päivien määrä vuodessa kasvaa. Ja nyt näitä on tutkittu hyvin paljon näitä. Ja yksi julkaisu, jonka mä löysin sitten aika myöhään, mitä Tuomo oli tehnyt jo näitä laskelmia, niin mä löysin tämän, että maan pyörimisliike tämmöisen, että se hidastuisi 2,5 millisekuntia sadassa vuodessa niin näiden vuorovesi-ilmiöiden takia. Ja nyt tähän dataan, mitä mä silloin keräsin, niin, ja Tuomo varmaan keräsi vielä niitä lisää, niin Tuomo laski sitten käyttäen tätä mallia. Mä en tätäkään käy läpi, mutta se on hänen kirjassaan tarkkaan, että mikä on päivien lukumäärä vuodessa, jos on kaikki nämä tekijät otettu huomioon. Ja se näyttää niin kuin todella, todella hyvältä, että nuo pisteet tuossa ovat niitä havaintoja. Ja sitten tämä muu paksu käyrä tässä, niin se on, siinä on otettu tämä maan radan laajeneminen. Näinhän oli. Ja sitten vuorovesikorjaus on tuolla ylempänä, kun se otetaan tähän huomioon, niin tämä sattuu erittäin kauniisti näille pisteille. Ja tämän Tuomo teki tämän sovituksen olettaen, että Hubble-vaki on 70. Ja mä ehdotin sitten, että meidän täytyy tarkastaa se, että jos Hubble-vaki on 60 tai 80, niin miten tälle sovitukselle sitten käy. Ja semmoinen tehtiin, tämä ei ole nyt niin, no kyllä se tässä näkyy sentään aika hyvin, niin tämä kuva on vähän heikko, mutta tuo keskellä oleva on se 70, yläpuolella oli tuo 80 ja alapuolella on 60, että ne niin kuin selkeästi tuossa erosi, että tuo 70 lähituntumassa niin antaa parhaan sovituksen. Että se on niin kuin, siinä 70 paikkeilla se on se Hubble-vakio. Se myös voidaan näistä myöskin, tämä voidaan tavallaan tehdä tämä lasku käänteisesti ja laskea tästä myöskin Hubble-vakion arvo. Että tässä, ja nämä on kaksi aivan, nämä on niin kuin riippumattomia nämä menetelmät. Ai 71, joo. Se on niin kuin todella, todella tarkkoja menetelmiä tästä, näistä löytyy näistä tosiaan näistä, nämä. Mä löysin sen julkaisu sitten. Joo, eli tämä on aika jännää, että niin näistä tuosta kahdella riippumattomalla metodilla me pystytään määräämään näistä geologisista näytteistä niin Hubble-vakio. Ja
Ja nämä tosiaan on riippumattomat toisistaan. Niin. Kyllä. Joo, eli tämä näin on, että tämä... Joo. Tässä mä kirjoitin väärin, tämä, se oli 71 tässä tuota... Tämä, mikä sulla on tässä ollut tässä laskussa. Tuota, mutta kuitenkin joka tapauksessa niin hyvin yllättävän tarkkaan nämä löytyy näistä. Mä otan vielä tuota tässä, mulla on aikaa sen verran, että mä kerron tämä, joka aika, mä olen kertonut luonnonfilosofian seurassa aikaisemmin tästä Feinzan paradoksista, mutta ei sitä kaikki varmaan ole tätä ollut teistä kuulemassa, niin. Tuota, on tämmöinen paradoksi, että tuota, meillä on ollut valtameriä maanpinnalla niin 4 miljardia vuotta. Se, niin kuin geologit myöskin, niin sen näistä mineraaleista ovat pystyneet toteamaan. Ja sitten nyt kun on Marsia tutkittu, niin siellä on myös havaittu, että siellä on 3-4 miljardin vuoden välillä, niin siellä on myös ollut meret. Ja tämä paradoksi, joka tuota, on tässä jo sinänsä kohtuullisen vanha, niin mietittiin, että miten tämä on mahdollista, kun 4 miljardia vuotta sitten niin aurinko oli 30% pienempi oli sen säteilemä teho. Että kuis tämä on niin kuin mahdollista, että luulisi, että silloin maa on ollut täysin jäässä ja Mars on nyt jo jäässä pahasti. Miten ihmeessä silloin on voinut olla siellä, voinut olla meriä? Ja tämä on niin kuin, mitä enemmän on tutkittu tätä, niin varsinkin Marsin suhteen, niin tämä paradoksi, kun siellä on erilaisia ehdotuksia, niin se paradoksi on niin kuin pahentunut vaan kaiken aikaa. Ja kyllähän tässä on niin kuin sillä tavalla yritetty sitä selittää, että jos gravitaatiovakio olisi ollut vähän pienempi, tai se olisi muuttunut ajan mukana, mutta ei gravitaatiovakio ihan kokeellisten tietojen ja tutkimusten mukaan ja teorioiden mukaan ei se muutu. No, aurinko, tuo historia on tässä... Lyhyesti tämä, että aurinkon ikä niin on noinkin tarkasti määrätty, milloin se on niin kuin kondensoitunut siitä kosmisesta pölystä, mitä niin kuin edelliset supernovat on paikallisesti jättäneet, niin se on 4 miljardia 570 miljoonaa vuotta. Tämmöisen ajan on jossain nähnyt. Ja sitten maan iäksi, maa syntyy aika äkkiä sen jälkeen, tämä planeetta, että se on pikkusen nuorempi kuin aurinko. Ja sitten vanhimmat mineraalit, mitä on löytynyt, niin on jo 4,4 miljardia vuotta. Ja sitten aika äkkiä sitten on elämä syntynyt sitten maapallolle. Ja heti kun se on olosuhteet, on lämpötila ja vesi on sopiva, niin kaikkihan tietää, että kyllähän se nyt homehtuu silloin. Varsin pian, eli ei no sitä, mikä se alkusynty on, niin jotkuthan uskoo, että se avaruuden itiöistä se tulee, mutta eikä sitten jos, mutta se vaan siirtää probleeman kauemmas. No, mutta eli elämälle sopivat olosuhteet on ollut silloin on ollut meret jo täällä, ja lämpö on ollut täytynyt olla kohtuullinen. Ja nämä nykyiset, puhutaan tämmöisestä
habitable zone, semmoinen elinkelpoinen vyöhyke, että siellä se toinen raja on se, että sillä planeetalla, jos sillä on nykyisen kaltaista elämää, niin sillä pitäisi olla nestemäistä vettä. Ja toinen on sitten, jos se on liian kuuma, niin se on niin kuin, muuttuu kelvottomaksi. Eli se on jostakin, mä katsoin tämmöiset, ne on raja-arvot, on, ne nyt ei ole kovin absoluuttisia, mutta se on 0,9 astronomiyksikkö, siis tarkoittaa niin kuin maan etäisyys auringosta on ykkönen, niin maa on tässä mukavasti elinkelpoisella vyöhykkeellä. Venus on kuuma ja Merkurius on vielä kuumempi, mutta Mars on sitten menee tuonne tämän mukaan, niin on vähän turhan on niin kuin jäässä. Ja se paradoksi on, että se on ollut vielä pahemmin jäässä aikoinaan. Ja nyt tämä, miten se auringon tämä intensiteetti kehittyy, niin se niin kuin, auringon historia aika hyvin, niin kuin aurinkofyysikot, niin sen prosessin niin pystyvät mallintamaan, ja näitä tähtiä on paljon, ja katsotaan mihinkä luokkaan tämä meidän aurinko kuuluu, niin niistä ne aika tarkkaan, ja miten sen ajan mukaan sen teho muuttuu, että se menee tämmöistä käyrää, että 4 miljardia vuotta se on ollut tuolla, teho on ollut tuolla 0,7-0,75 paikkeilla, ja sitten tällä hetkellä on tuo ykkönen, että lämpenevää luvataan. Mutta se, että tämä elinkelpoisuus on säilynyt tämän, koko tämän muuttumisen ajan näin, niin se on niin kuin huomattavan niin kuin ihmeellistä. Tämä on niin kuin sillä tavalla hyvä kuva, että tässä on aika ja tässä on lämpötila, niin se ilmakehää, niin täällä olisi aika kylmä. Sen niin kuin nämä kaikki ilmatieteilijät kyllä pystyvät sitten esittävät tämän saman jutun, että kuinka kylmä olisi ilmakehää. No sitten paksuin musta käyrä siinä, että mikä tämä on tämä, jos meillä on nykyinen ilmakehä, niin miten tämä lämpötila olisi täällä ollut, niin tuossa 4 miljardia vuotta sitten, niin täällä on tuommoinen parikymmentä astetta pakkasta tämä, eli tämä on ollut aika kylmä. Mutta kuitenkin tämä, mikä tässä on hämmästyttävää, tämä tämmöinen harmaa vyöhyke tänne piirretty tuonne yläpuolelle tuossa kuvassa, niin se on kuitenkin säilynyt, että tietenkin on jotain muutosta ollut, mutta se on niin kuin säilynyt niin kuin tämä elinkelpoinen, tai lämpötila melkein samana. Se on elämän kannalta ollut hyvin suotuisa, että se ei ole päässyt muuttumaan. Ja tuossa oli siitä näin. Ja tästä paradoksista, että ja tätä yritetty selittää tätä paradoksia, se on vähän hankala. Ensin tätä maassa sitä selitettiin, yritettiin selittää sillä tavalla, että erilaisilla tämmöisillä synteettisillä tämmöisillä ilmakehillä, että niihin saataisiin sopiva kasvihuoneilmiö, mutta sitten se menee tosi vaikeaksi, tämä kasvihuoneen selittäminen, kun sitten mennään, siirrytään Marsiin, niin että sielläkin pitäisi olla joku kummallinen kasvihuoneilmiö, että sekin olisi pysynyt riittävän lämpöisenä. Tuossa on Marsista vähän tietoa ja se on nykyisellään aika jäässä, että siellä päivän tasaajalla voi olla joskus parikymmentä astetta, mutta se on keskilämpötila planeetalla -60 ja navoilla -140, että sinne hiilidioksidikin sitten jää, menee sinne navoille, mutta sieltä saattaa sitä ilmakehässä kuitenkin jonkun verran, niin siellä on Marsin ilmakehä on hiilidioksidia 95%, ja sitten siellä on typpeä ja argonia. Mutta aika matala paine siellä on. Joo, ja
Ja tosiaan niin sen Marsin geologiasta on nykyään yhä enemmän ja enemmän tietoa, että on päätelty, että siellä on ollut merta. Ja standardikosmologian mukaan niin avaruus laajenee, mutta nämä gravitaatiolla sidotut systeemit eivät. Ja nyt sitten mä laskin sitä, että mitä se tapahtuu, jos tosiaan niin tämä aurinkokunta laajenee, niin mä laskin sitten, että mikä on ollut se elinkelpoinen vyöhyke siellä. Mä muutin näitä tehoja sitten vastaaviksi, mitä ne on nyt. Ja tuossa on sellaiset karkeat rajat, että se on 0,78 astronomista yksikköä viiva 1,19, niin tämä, silloin kun elämä on saanut alkunsa, niin se on ollut tämmöinen elinkelpoinen vyöhyke, niin siellä Merkurius ja Venus, niin ne on kovin kuumia, ne on ollut sen verran lähellä aurinkoa, ja sitten maa on ollut, se on ihan siinä rajoilla, se on ollut lähes niin kuin liian kuuma, ja geologit kyllä selittää, että valtameret ne on ollut semmoista 30-40 astetta keskimäärin, että kyllähän siellä sitten varmaan navoilla on ollut vähän viileämpääkin, että se ei ole kuitenkaan liian kuuma ollut elämälle. Ja sitten Mars, niin se on silloin ollut tämän mukaan niin nyt siinä rajoilla, että tässä elämänvyöhykön rajoilla, joka on nyt sitten hiukan epämääräinen, mutta tämä sopii, tämä nyt ei ole mikään kvantitatiivinen esitys, mutta tämä sopii aika hyvin niin tähän kuvaan, että tämä aurinkokunta laajenee ja tässä nyt meidän elämän onneksi, niin tosiaan niin se on huomattavan stabiilina niin kuin pysynyt tämä lämpötila kauan. Ja nyt nämä astrofyysikot, kun ne ovat sitä mieltä, että tämä tosiaan ei laajene, ja sitten nyt tämä auringon intensiteetti kasvaa, niin meillä ei ole kovinkaan monta 100 miljoonaa vuotta, ehkä 500 miljoonaa vuotta, että täällä ylipäätänsä voi asua. Että täällä niin kuin valtameret höyrystyy, ja se on niin kuin lyhyt aika, se 500 miljoonaa vuotta, jos täällä on ollut 3,8 miljardia vuotta elämää. Mutta nyt, jos nyt tämä aurinkokunta laajenee, niin meillä on sitten ehkä, tämä jäähtyy vielä jonkun verran sitten, kun tämä etääntyy nopeammin, mutta sitten kun aurinko rupeaa, sen teho rupeaa kasvamaan, niin se rupeaa kasvamaan nopeammin, ja sitten tulee loppu, mutta se on vaan sitten ehkä 2-3 miljardin vuoden päässä, että meillä on niin kuin ilahduttavasti pitemmin aikaa miltä ne on väittäneet. No, mulla on sitten tästä asiasta, niin tämä tosiaan, niin tähän asiaan liittyen, niin tämä on sopusoinnussa, tämä selittää tämän Feynman paradoksin, tämä aurinkokunnan laajeneminen. Ja tämä loppupäätelmä on kyllä, että gravitaatiolla sidotut systeemit, ne laajenevat, kun avaruus laajenee. Että nyt saattaa mennä kuitenkin muutama vuosi tuolla New Yorkissa, siellä luonnontieteellinen museo, se on aika hyvä paikka, niin siellä on semmoinen kuva avaruuden laajenemisesta, niin siellä on niin kuin siinä isossa, hirveän iso kuva, niin siellä ne galaksit on siinä kuvassa koko ajan pysyneet samankokoisena, kun avaruus laajenee, että saan nyt nähdä, milloin ne joutuvat sitten korjaamaan tätä kuvaa siellä. Mutta näin, niin joka tapauksessa niin nämä todella havainnot, jotka on tavallaan kaikki on niin kuin geologisia havaintoja, niin kuten tämä myöskin tämä Feynman paradoksi, niin
ne ovat minusta aika vakuuttavia havaintoja siitä, että aurinkokunta laajenee. Samoin sitten siitähän tietenkin seuraa, että galaksit laajenee ja saman lain mukaan. Tässä oikeastaan lyhyesti tämä, mitä nyt aion tässä kertoa. Joo, kyllä mä jaksan. Joo, olkaa hyvä vaan. Niin, niin annan sinne sitten tuoleja, jos tarvitaan. Mm-hmm. Mutta niin on mahdollisuus esittää nyt sitten kysymyksiä. Ja menetelläänkö niin, että pyydetään kättä nostamalla. Ja sitten kun mä tuon mikrofonin, niin sitten olisi mukava, kun täällä on niin kuin niitä, jotka käy useammin ja sitten kaikkia ei muisteta ulkoa nimittäin, niin opitaan vähitellen, kun sanotte nimenä. Ja sitten mieluummin yksi kysymys kerrallaan, ja ensisijassa yksi vastaus kerrallaan, niin se lähtee se keskustelu liikkeelle sitten. Niin minä täällä yritän päivystää nyt sitten. Toivottavasti vähän lyhyempi aika riittää niin ensimmäiselle kysymykselle. Tämähän oli tavattoman mielenkiintoinen esitys, kun paljon harrastetaan tätä abstraktia kosmologiaa isossa mittakaavassa, ja tämä tulee nyt sitten lähemmäksi ihmistä, tämä aurinkokunnan skaala. Meillähän piti tänä vuonna olla semmoinen Atte Korholan ilmastonmuutosjuttu, niin tänään liikuttiin aika isoissa perspektiiveissä, mutta se Atte Korhola varmaan puhuisi mikromanageroinnista sitten, että tämä liittyy pikkusen Atte Korholan aiheeseen sen takia, että se Williams totesi, että niissä, tosiaan niissä geologisissa näytteissä niin näkyy nämä auringon jaksojen muutokset niin kuin ilmastoon. Joo, mielenkiintoista. Joo. Ja se ei ollut nykyään se jo kauhean muodikasta näin sanoa. Joo, mutta se tosiaan niin tuo Tiuri, Martti Tiurikin aikanaan puhuu siitä, että se on isompi trendi on se, että kun aurinkosäteily muuttuu, että tämä ihmisen toiminta on sitten vaan lillukan varsia. Mutta minä sanon sitten siihen, että sinä edustan nyt tiedemiestä, mutta kun minä edustan suunnittelijan näkemystä, niin kyllä meidän silti täytyy ihmisinä yrittää edes reagoida, jos asiat on menossa päin seiniä. Mutta tämä tiede on siitä jännittävää, että kaikki liittyy kaikkeen, ja kun tarpeeksi mielikuvitusta käytämme, niin näitä yhteyksiä alkaa sitten löytymään. Onkohan siellä vielä herännyt tämmöisiä puheenjohtajan johdattelun ulkopuolisia, eli siis huomattavasti vielä paljon mielenkiintoisempia kysymyksiä. Ja hän on sieltä löytynyt niin keskeltä herrani. Sanotko sen nimensä, niin kuin oli puhetta, niin joo, nimi löytyy kyllä, ja se on faktaa, mutta muu, mitä mä puhun, niin voi olla sitten ihan muuta. No, tämä on tämmöinen maalikon kysymys. Kun on näin maalikkona seurannut tätä avaruuden laajentumiskeskustelua, niin on jäänyt semmoinen tuntuma, että nythän siinä pelkästään mittaillaan näiden kiinteiden kappaleiden tai näiden gravitaatiojärjestelmien etääntymistä toisistaan, niin minä kysyn, että onko tutkittu sitä väliainetta, että jos me voitaisiin kuvitella, että me värjätään väriaineella niitä väliä, niin pysyisikö se väliaine paikoillaan, ne kappaleet etääntyisivät siitä, vai kulkeeko tämä väliaine siinä mukana? Vaikea sanoa, en tiedä, osaatko sä Tuomo sanoa tähän mitään. Mehän emme voi mitata mitään muuta kuin näitä kappaleita. Me väliaineista emme voi tehdä mitään mittauksia. Emme esimerkiksi valoakaan, niin eihän me valoa voida ollenkaan havaita lainkaan. Mehän havaitaan vasta sitten, kun se lakkaa olemasta. Tämä on aika hyvin, kysymys sopii kyllä hyvin tähän luonnonfilosofian seuraan, että mikä se
eetteri tässä, kyllähän se sisältää, nykyään se sisältää vaikka mitä, eikö niitä, eihän semmoista enää olekaan kuin tyhjö. Että sehän on käy täynnä erilaisia kenttiä ja sitten virtuaalipareja, jotka syntyy ja häviää ja et cetera. No, niinhän ne sanoo, että, mutta pimeäinen, niin sille ei ole, toistaiseksi sillehän ei ole niin mitään selitystä. Sehän pimeäainehän piti vaan keksiä sen takia, että oli tehty havaintoja, joissa mitattiin punasiirtymää ja sitten mitattiin niin tiettyjen supernovien kirkkautta. Ja näistä sitten laskettiin semmoinen käyrä, punasiirtymä ja kirkkauskäyrä. Ja havaittiin, että se nyt ei ihan vastaa niin tätä mallia. Ja sitten, että saataisiin se käyrä sopimaan, niin sitten keksittiin siihen mallin selitykseksi keksittiin tämmöinen pimeä energia. Silloin alkuvaiheessa, mä muistan, mä olin kuuntelemassa esitelmää, se oli joku fysiikan seminaari, ja siellä oli yleisesitelmän piti joku tästä kosmologiasta ja pimeästä energiasta, ja siellä 200 kuulija, se oli pienehkö konferenssi, siellä kaikki niin nyökyttelivät uskoansa pimeään energiaan, ja sitten sieltä oli kysymysten vuoro, ja sieltä yksi kaveri, ja sitten sai mikrofoni ja hän kysyi, että niin, että voisiko tämä johtua kuitenkin siitä tämä pimeä energia, että kun esitelmällisessä tarvii tämmöisen selityksen tähän malliinsa. Ja tämä esitelmällisessä niin jäykystyi ja vähän pahastui tästä, että joku esitti epäilyksensä pimeää energiaa kohtaan ja sanoi, että tämä on ihan sama kuin joku esittäisi epäilyksiä Maxwellin yhtälöihin. Ja siihen se jäi, mutta se oli aika jännä kuitenkin, että tämähän on mallin selitysparametri. Joo, tässähän on käynyt niin, että näitä kun havaintoja itse asiassa tulkitaan mallin perusteella. Eli nämä, mitä sanotaan, että on havaittu, että avaruuden laajeneminen kiihtyy, niin tätähän ei ole havaittu, vaan on havaittu ainoastaan se, että määrätyt ennusteet eivät toteudu, ellei sinne lisätä tällaisia tekijöitä, joiden tulkinta on se, että avaruuden laajeneminen kiihtyisi. Ja nämä on hyvin ongelmallisia nämä tulkinnan ja havainnon välisen eron niin kuin hämärtyminen. Et jos mä käännyn tässä toisinpäin, niin oikeastaan mikä liittyy vielä voimakkaammin nyt tähän lähiavaruuden laajenemiseen, niin muistaakseni kun meillä oli tämä edellinen konferenssi, johonka viittasit, niin siellähän sitten oli esillä tämä lähiavaruuden laajeneminen, eli paikallisjärjestelmien laajeneminen. Siellä Tapio Ala-Nissilä sitten tiesi kertoa, että nythän edestakaisella radiosignaalilla on voitu mitata, että tämä lähiavaruus ei laajene. Eli on mitattu etäisyyttä satelliitteihin tai avaruusaluksiin, jotka kiertävät Merkuriusta, ja sitten myöskin nyt Marsin pinnalla, kun on näitä kiinteitä asemia, niin niihin jatkuvat, niiden etäisyyttä voidaan hämmästyttävällä tarkkuudella mitata, senttimetritarkkuudella mitata, ja näiden perusteella hänen mukaansa sitten niin on havaittu, että tämä avaruus ei laajene, eli että ne mittaukset antaa saman tuloksen. Nyt itse asiassa Heikki löysi erään artikkelin sitten, jossa oli avattu tätä analyysiä, jonka perusteella nämä päätelmät oli tehty. Ja sieltä sitten löytyikin sellainen asia, että,
että koska suoran mittauksen perusteella, kun lasketaan näitä atomikellon värähdysten lukumäärää niiden perusteella, niin uudemmassa mittauksessa määrätty etäisyys antaa suuremman pulssimäärän, ja tämä pulssimäärän suureneminen vastaa tarkalleen tätä avaruuden laajenemista. Mutta koska tiedetään, että paikallisjärjestelmät eivät laajene, niin tähän on tehtävä niin sanottu Einstein-efektikorjaus, jolla sanotaan, että tämä vanhempi mittaus on tapahtunut eri aikakehyksessä. Eli että tehdään aikaan muutos. Ja tämä aikamuutos on tarkalleen sitten tämän avaruuden laajenemisen niin kuin eliminoiva muutos. Että näin se menee, että tämä on esitetty havaintona, että lähiavaruus ei laajene, mutta tämä havainto on käsitelty sitten mallin mukaisella korjauksella, koska mallissa on oletettu, että lähiavaruus ei laajene. Tuo on hyvin mielenkiintoinen, toi Einstein, se oli annettu tosiaan nimeksi tämä Einstein-efekti. Se kuulostaa vielä jollain tavalla, että se sopii teoriaan perusteeksi hyvin, kun puhutaan, että on eri aikakehys. Mutta kun de facto se mittaushan on ihan niin kuin näiden sedimenteissä lasketaan numeromäärää, se on tämän aikahan mitataan tämän kvartsikellon jaksojen lukumäärällä. Ja tämä lukumäärä, joka on siis numeroarvo, niin siihen on hirveän vaikea soveltaa mitään korjaustekijää, että numeroarvo on erilainen menneenä aikana. Että numeroarvo pitäisi muuttaa erilaiseksi menneenä aikana kuin se on, kun se on tänä päivänä mitattuna. Eli tämä on erittäin suuri ongelma, että aina kun me näitä ilmoitettuja havaintoja kuulemme ja luemme, niin aina pitäisi käydä lävitse se, että mitä ihan tarkkaan on mitattu, minkälaisella instrumentilla ja onko sitä tulosta käsitelty jonkin määrätyn teorian pohjalta. Sen takia mä olen pitänyt aika lailla näistä sedimenttimittauksissa, jossa porasydämestä niin ihan lasketaan numero, nähdään, että montako kertaa kuu on kiertänyt maata, miten fossiili on kasvattunut niitä päiväkerroksia, niin se on niin kuin numero, siinä ei ole mitään tulkintaa sitten. Aivan, joo. Tässä on mielenkiintoista, vielä palaan tähän planeettojen väliseen mittaukseen tällä transponderitekniikalla, eli edestakaisen radiosignaalin kanssa, niin tämä kuumittaushan on tehty samanlaisella menetelmällä. Siinä radiosignaaliasemasta on käytetty laseria, mutta sehän on periaatteessa ihan sama mittaus. Ja siinä kun tiedettiin, että mallin mukaan niin tämmöistä todellista etääntymistä tapahtuu, niin siihen ei ole tehty tätä Einstein-efektikorjausta. Että periaatteessahan tässä on silloin muodollinen virhe, että sitten se korjaus on tehtävä joko sekä kuumittaukseen että planeettamittaukseen, tai sitten ei kumpaankaan. Niin, tai sitten on tämä harvinainen resonanssi valtamerissä. No, kyllä tämä kuuluu vähän samaan sarjaan kuin silloin eräässä aurinkokunta esitelmätilaisuudessa Tieteiden talolla, missä Heikki oli pitänyt vastaavaa esitelmää, niin siellä paikalla on ollut astronomian laitoksen henkilö totesi vaan, että ei se ole mahdollista, koska silloin kaikki kirjat olisivat väärässä. Joo, kiitos. No tämähän on erinomainen huomaa. No niin, siellä saattoi olla kysymys, ihan aito yleisökysymys. Oliko sulla kysymystä? Hyvää iltaa, olen Eino Timola. Onko näin, että nämä korjauskertoimet on sitten sellaisia, jotka peittää niin kuin osittain todellisuutta? Vai onko se pelkästään näiden, jotka haluaa näitä käyttää näitä muunneltua totuutta erilaisten kertoimien kautta? Onko tämä nyt tämä Einstein-efekti sitten?
Niin Tuomo, sinä voit siihen Einstein-efektiin vastata. Mähän löysin sen julkaisun kyllä, mutta Tuomo sitä perehty. Joo, hetki. Kiitos. Niin, tämä oli vaan tällainen, kun huomattiin, että ellei tämmöistä korjausta tehdä, niin mittaustulos antaisi tuloksena sen, että aurinkokunta laajenisi. Eli siinä oli, niin kuin puhuttiin tästä AU-yksiköstä, eli maan ja auringon välinen etäisyys. Eli mittausten mukaan niin suoraan kellopulseilla tulkittuna niin se laajenee avaruuden laajenemisen mukaisesti, mutta koska malli edellyttää, että näin ei tapahdu, niin pääteltiin, että siinä tarvitaan tämä Einstein-efekti, eli että se voitaisiin selittää sillä, että tämä varhaisempi mittaus on tapahtunut niin kuin eri aikakehyksessä, eli aikakehys on muuttunut, ja voisin todeta, että semmoiseen on siinä mielessä niin kuin perusteita noin nykyisen teorian pohjalta, että näissä supernova-havainnoissa, niin supernovan räjähdyksissä voidaan nähdä, että nämä hyvin kaukaiset supernovan räjähdykset kestävät pidempään. Eli että se räjähdys vie pidemmän aikaa, että nehän on hyvin makroskooppisia tapahtumia. Eli lähiavaruudessa, niin jos ne on tasoa 1 kuukauden, niin kaukoavaruudessa ne kaukaisimmat voivat olla sitten melkein tuplasti sen, eli huomattavan paljon pidempiä. Ja mä lähdin tätä samalla tavalla penkomaan, että mistä tässä on kysymys. Sitä nykyisen teorian mukaan niin ei täsmällisesti, itse asiassa en ole löytänyt siihen täsmällistä selitystä, vaan on yleensä todettu, että se liittyy avaruuden laajenemiseen. Arvellaan, että se liittyy avaruuden laajenemiseen, että miksi näin on. Mutta sitten kun tein tarkan analyysin siitä tämän Dynamic Universe-mallin perusteella, jossa tämä supernovien tämä standardi valolähde ominaisuus, sehän tarkoittaa sitä, että sen tapahtumaan pitää olla energeettisesti aina niin kuin vastaava kullakin ajankohdalla. Ja ihan niin kuin muutkin fysikaaliset projektit, niin prosessit, niin voidaan noin päätellä, että tätä samanlaisuutta kuvaa muun muassa se, että samalla tavalla kuin atomikellon käynti, se on ollut nopeampaa joskus aikaisemmin, että myöskin tämä itse tapahtuma on ollut nopeampi. Ja siitä tulikin mielenkiintoinen ristiriita, että miksi se havaitaan pidempänä, vaikka se on ollut nopeampi. No nyt kun huomioidaan, että se mitä me havaitaan on se alkuhetki ja sitten toisaalta se loppuhetki, millenkä se räjähdys on loppunut, niin siinä tapahtuu monenlaisia asioita, koska itse asiassa se mitä me käytännössä havaitaan on se, että kuinka paljon meidän niin kuin havainnon aikana oma avaruutemme on laajentunut suhteessa siihen, että mikä se on laajentunut silloin aikaisemmin, kun kaikki on ollut nopeampaa, niin avaruus on ehtinyt laajentua vain lyhyen aikaa, niin kuin avaruuden niin kuin C/T, tai siis tämä matka, jonka nyt jos puhun tuohon tämän dynaamisen universumin termein, niin tämä R4 ulottuvuuden säde, eli etäisyys siitä alkupisteestä, se on kasvanut silloin vähemmän, mutta kun tätä kasvuajankohtien välistä eroa havaitaan nykytilanteessa, niin nykytilanteessa tämä meidän kasvumme on huomattavan paljon suurempi, ja se näkyy sitten suoraan tässä havaittavassa ajassa. Eli käytännössä on niin, että se itse tapahtuma on ollut nopeampi, mutta se havaitaan pidempänä johtuen siitä, että tämä havaitsemisväli kasvaa. Tämä pitäisi näyttää paperilla. Tämä oli aika monimutkainen juttu, koska siinä niin kuin kaikki muuttuu. Eli valon nopeus muuttuu
ja tämä, niin kuin se, mitä mitataan, muuttuu. Eli nythän me mitataan aikaa atomikellolla ja atomikellon käyntinopeus muuttuu ja valon nopeus muuttuu ja avaruuden laajenemisnopeus muuttuu. Että kaikki muuttuvat. Kun nämä kaikki otetaan huomioon, niin silloin ne menevät tasaan. Niinhän se näkyy näissäkin, että pakko on ottaa tämä kellon käyntinopeuden muuttuminen ja laajeneminen ihan niin, tässä lähiavaruuden ilmiössä. Joo, tämä oli tässä Heikin laskelmassakin oleellista, että siinä huomioitiin sitten myöskin tämä kellon käyntinopeuden muuttuminen, että kun otetaan nämä kaikki, tässä nämä luonnonlait kytkeytyvät nyt, niin kuin mainitsit tästä Raimo Lehden luonnonlakien salaliitosta, niin näin se salaliitto toimii. Paitsi, että useimmiten sitä ei näy. Että... Niin, no siinähän se onkin, että se pitää tietää, että miten se kaivetaan ulos sieltä. Sitähän se sitten, salaliitto juuri on. Tässä palaan vielä tähän lähiavaruuden mittaukseen, niin näissä kuun etäisyysmittauksissa laserilla, se laserin, sehän on ihan sama kuin sähkömagneettinen aalto, niin siinä ei tarvita mitään, ei otettu mitään korjauksia. Joo. Ja se nyt ongelma tulee myöskin tässä, että nämä vuorovesitutkijat, niin niille nyt jää nyt vaan se 1 senttimetri vuodessa etääntymistä, joka johtuu vuorovesistä, niin siellä on kyllä hirveän paksu pakka julkaisuja tästä aiheesta, että siellä on nyt ongelmiakin silläkin tieteen alalla. Joo. Niin mikäs vuorovesitutkijoiden käsitys on tästä? Niin on, kun ne luulee, että se johtuu kokonaan. Niin he olettavat sitä, mutta että jos he yrittävät, tarkoitan laskelmia, jotka tehdään ihan muunlaisista tekijöistä. No, vai onko ne niin epämääräisiä? Ne ei ole niin tarkkaa, että siellä varmaan virherajat sallii sitten. Joo. Nämä ilmiöt. Tässähän tuli ihan samanlainen havainto Saturnuksen Titan kuusta, että siinä kanssa ihmeteltiin sitä, että miksi se on niin suuri se laajeneminen, etääntyminen, että se oli muistaakseni tasoa, oliko se 11 senttiä vuodessa. Ja sitten kun tehtiin tämä tarkistus siitä, että mikä osuus siinä jää sitten, ja niin kuin Saturnuksen vuorovesien tai vastaavaan ilmiöön, niin siinä oli suunnilleen sama juttu, että 20% vuorovesistä ja 80% avaruuden laajenemisesta, niin se meni ihan samassa suhteessa kuin maan kuu. Kyllähän jotkut muutkin, kun tuo minä näitä tutkin, että tässä kävi sillä tavalla, että meidän tämä seminaari, joka me pidettiin, niin siitähän tehtiin semmoinen julkaisu kuitenkin, joka on kaikkien nähtävänä, niin mä sain Englannista sain yhteenoton yhdeltä kaverilta, joka oli tutkinut tässä asiaa ja etsinyt näitä ilmiöitä, joissa näkyisi tämä, niin hän kysyi sitten, että voiko hän laittaa hän halusi laittaa, että ei laita viitteeksi, mutta että voiko minut laittaa tekijäksi siihen julkaisuun, jossa on mitä hän on löytänyt ja mitä minä löytänyt. Mä sanoin, no joo, kyllä se sopii ja semmoinen sitten julkaisu siitä tulee sitten. Odotamme kiinnostuneita. Niin, muuten en mä näitä paljon pyrkinyt julkaisemaan. Mun julkaisutapani on ollut luonnonfilosofian seura tässä. No niin, tätähän voidaan sitten suunnitella muotoa. Meillä on näitä hankkeita ja julkaisutoiminta ollut vireitäkin viime aikoina. Niin ei muuta kuin palataan sitten asiaan, että missä muodossa julkaistaan. Meillähän on nyt vielä. Tämä sillä tavalla, että täällä yleensä on lopetettu tuossa varttia vailla, että ihmiset ehtii sitten talosta pois, etteivät jää tänne. Mutta ehkä tässä vielä pientä keskustelua voisi sen verran käydä tässä, että kun ihmisellähän on taipumus tämmöiseen järjestyksen hakemiseen ja sitten Platonin mukaan avaruushan oli ikuinen ja muuttumaton, niin vielä valistusaikanakin siis puhuttiin absoluuttisesta ajasta ja avaruudesta, mutta silloin oli niin kuin selvästi käsitteellis-teoreettisia asioita, että ne oli kategoriallisia asioita, että näin ajateltiin. Mutta sitten kun ruvetaan empiirisesti tutkimaan luontoa, niin tullaan ihan toisenlaisiin kysymyksiin. Ja nythän sitten Einsteinin suhteellisuusteoria
heilu tässä sitten välissä Einsteinin ajatukset, ja hän niin kuin noterasi molemmat mahdollisuudet, mutta nythän sitten tämä avaruuden muuttuminen on tässä kasvussa ja laajenemisessa tullut valtavasti esiin viime aikoina, niin nyt voitaisiin ajatella, että jos avaruus laajenee ja laajenee joko kiihtyvästi, tai kiihtyminenkin voi hidastua ja laajeneminenkin voi hidastua. Ja Intiassa on ajateltu tämmöistä sykkivää maailmankaikkeutta, mistä Tuomohan on puhunut paljon tästä, että laajentuu ja sitten on käännepiste ja sitten alkaa supistumaan. Siis tämmöisiä voidaan spekuloida. Niin silloin herää kysymys ihan amatööritasolla, että jos avaruus joskus rupeisikin supistumaan, niin miten nämä, kun avaruus, space, supistuu, niin nämä painovoimaan sidotut systeemit, niin rupeeko ne sitten taas pienenemään jollakin samalla käänteisellä periaatteella, kun äsken puhuttiin. Ja sitten näitä nopeukset, kun vaihtuu, niin seuraako ne näitä kiihtymisiä ja hidahtumisia nämä asiat, että ovatko nämä kohtalon yhteydessä sitten kuitenkin kaikista huolimatta. Niin mitä luennoitsija tai Tuomo sanoisi tähän sitten lopuksi? No mä voisin tästä sanoa sen, että Tuomokaan ei ole sanonut sitä aikaa koskaan, että milloin se lähtee supistumaan, mutta se aika niin todennäköisesti on erittäin pitkä. Ja nyt sitten se on niin kuin hyvin, hyvin pitkä. Ja sitten mitä sitä ennen tapahtuu, niin nykyisen fysiikan mukaan ainakin epäillään, että sitä näin hyvin pitkää aikaa, niin ei hengissä kestä yksikään partikkeli, että siinä protonikin ehtii hajoamaan ja meillä on jäljellä vain säteilyä. Joo, kyllä. Minusta niin teoreettisesti ajatellen juuri tuon tapasta tapahtuu, että tavallaan tämä kaikki homogenisoituu sitten siinä vaiheessa, kun oikeastaan kaikki liike pysähtyy ja tavallaan kaikki niin kuin paikallinen energia on niin kuin laimentu, käytetty, määrätyllä tavalla käytetty loppuun, että silloin jos ajatellaan tämmöistä uutta jaksoa, niin me tavallaan tulee nykyinen tilanne maailma nollattua ja lähdetään taas keräämään ensin energiaa siinä supistumisvaiheessa ja sitten nämä rakenteet, saadaan sitten tämä energia rakennettua siihen singulariteettiin ja sitten nämä rakenteet alkaa taas syntyä siinä heti singulariteetin jälkeen. Kyllä kai se on sitten sitä yötä se toinen aika ja tämä on sitä päivää. Nyt jos sitä aikaa on todella paljon. Että mutta niin kuin ne on ihan sellaisia aikoja, että niitä on ihan vaikea kuvitella. Mä sanoin, että kun protoni hajoaa sitä, niin ei sitä vielä sitäkään vielä havaittu, mutta todennäköisesti aika pitkä. Ja elektroni ja positroni, niitä nähtävästi on juuri yhtä paljon, että ei tämä avaruus ei näytä olevan niin kuin varautunut mihinkään päin, niin niidenkin loppu tulee sitten, kun ne rekombinoituu, niin ne muuttuu sen nekin säteilyksi, että meillä ei ole mitään, ei mitään ole jäljellä. Muuta kuin sitten, ehkä sitten se supistuu sitten. Joo, no siitäkään voidaan olla yksimielisiä, että tuosta kaukaisesta tulevaisuudesta meillä ei minkäänlaista empiiristä tietoa sitten voi juurikaan olla, ja mitä olentojen kohtalo sitten on, mutta nyt tässä taas paljastui, että me kuitenkin puhutaan niistä asioista teorian pohjalta, esimerkiksi entropian kasvun periaate tai joku tuli tässä esiin, niin tämmöiset vahvat fysikaaliset oletukset niin johtaa sitten kuitenkin keskustelua. Katsotaanpa, mitä tuo kello nyt sanoo sitten. On tuolla nyt vielä joku minuutti, niin ennen kuin kuulijakunta joutuu niin kuin yönhelmaan tästä lähtemään, niin onko vielä joku ajatus lähtenyt kieppumaan tuonne? Oliko Tuomolla vielä jotain? No niin, kaikki alkaa olla tämän päivän teeman suhteen paketissa ja tyhjennettynä. Ja sitten ruvetaan päättämään tilaisuutta. Minä tästä vielä katson, että jos mä löydän tästä
Heikki Sipilä, aurinkokuntamme laajeneminen oli 5.4., niin 19.4., se on 14 päivän päästä, on Eero Kallion tieto, taito ja tekniikka tähän vakioaikaan 18.00 sama sali. Tästä luvattiin abstrakti mulle ihan tässä, että se on varmaan vaan laittamatta sivulle, mutta sitten 3.5. on Juha Himangan suhteellisuusteoria ideologiana. 3.5. siis, ja se on aika poleminen ja vuosikymmenet ollut varsin tulenarkka aihe, että mitä suhteellisuusteoriasta uskalletaan sanoa, mutta nyt olemme ilmeisesti ainakin luennoitsija kerännyt rohkeutensa ja esittää tällaisia aika rohkeisiin väitteisiin kommentteja. Hänhän on vain sivusta puhuja, mutta nämä ajatukset siitä, että suhteellisuusteoriaa siitä puhuttaisiin niin kuin ideologiana, niin ovat monet muut fyysikot sitten esittäneet, mutta me seuraamme aina ajankohtaista keskustelua, ja jos tämä sitten kuulijoille sopii, niin tällaistakin on tarjolla. No niin, taputetaanko sitten vielä lopputaputukset Heikille. Kiitos. Kiitos.